Tervehdys. Mun nimi on Roope Särkikoski ja mä tulen tänä syksynä pitämään sanskritin alkeiskurssin. Tällä videolla mä nopeasti kerron vähän tämän kurssin sisällöstä ja näitä materiaaleja, mitä mä tulen käyttämään tämän kurssin kanssa. Tämä kurssi toteutuu lähiopetuksena Helsingissä, mutta sen lisäksi pidän myös Zoomissa live-lähetyksen, että myös ei-pääkaupunkiseutulaiset pääsee mukaan. Ja tämän lisäksi mulla tulee nettisivuille vielä tallenne kaikista luennoista, jossa on sitten kommenttikenttä, missä pystyy keskustelemaan ja kyselemään luennon aiheista, jos tarvitsee jotain tarkennusta. Kurssi alkaa maanantaina 7. lokakuuta ja luennot on joka maanantaina. Ja luentoja tulee olemaan 8 kappaletta, eli ne loppuu marraskuun 25. päivä. Ja nyt mä näytän nopeasti vähän mun valmistelemia dioja, että vähän saatte maisteisia, miten mä tuun lähestymään sanskrittia tällä kurssilla. Tässä on vielä ihan nopeasta vähän luennon aiheita. Ja me lähdetään ensimmäisenä liikkeelle vokaalien ja konsonanttien opiskelusta. Ne tietysti eroaa vähän suomen kielen vokaaleista ja konsonanteista, joten ne pitää tähän alkuun käydä läpi. Mutta näiden sanskritin Devanagari-kirjaston opiskelu ei tule välttämätöntä tämän kurssin kannalta. Me tullaan harjoittelemaan sitä, mutta kaikki lukuharjoitukset me tullaan tekemään roomalaisilla aakkosilla. Eli tämä osuus ei ole välttämätön, mutta mä otan siltä mukaan tähän, että me niin kuin saadaan vähän tuntumaa tähän ja ymmärretään, kuinka sanskritia ollaan kirjoitettu kautta aikain. Ja sitten mulla on jonkin verran dioja, missä mä selittelen kielioppia. Tämä mun kurssi ei tule olemaan mikään kielioppia painottava kurssi. Mä pyrin käyttämään semmoista luonnollista omaksumisen metodia. Jos joku haluaa googlettaa, niin Natural Approach -termillä löytyy YouTubesta tosi hyviä videoita. Ja mä oon pyrkinyt ottamaan mahdollisimman paljon tästä lähestymistavasta kieleen tähän mun kurssille. Mutta mä tuun ottamaan jonkin verran myös kielioppia, koska se auttaa tämmöisissä vähän monimutkaisemmissa ja klassisissa kielissä kielen ymmärtämistä. Mutta pohjimmiltaan tämän kurssin lähestymistapa tulee olemaan mahdollisimman intuitiivinen ja kertauksen ja toistamisen myötä omaksutaan sitä kieltä luonnollisesti, eikä minkään raskaan kieliopin ja ulkoa muistamisen kautta. Hyvin vähän teoriaa painottava kurssi, mutta mä oon tähän valmistellut muutamia dioja silti auttamaan tätä kieliopin omaksumista. Tässä mä selittelen, kuinka nominit taipuu 7 sijamuodossa. Suomen kielessä meillä tietysti on sijamuotoja 16, niin siinä mielessä sanskritti on jopa vähän helpompi kuin suomen kieli, mutta monessa muussa taas sitten se on vaikeampi. Mutta pääkeskittyminen tulee olemaan lukuharjoituksessa. Ja tähän mä käytän Amarahasa-sivustoa. Tällä sivustolla lähestymistapa tähän sanskritin kieleen on hyvin, hyvin hieno. Ja täällä siis meillä on aina pieni pätkä tekstiä, Arjuno Jodaha. Täällä saa myös Devanagari-skriptin käyttöön, mutta tällä kurssilla me pääosin käytetään roomalaisia aakkosia, koska se on luonnollisempaa meille ja me tämän kurssin päätarkoitus on, että me omaksutaan luonnollisesti sanskrittia, niin silloin me lähestytään näillä. Eli täällä meillä on lause Arjuno Jodaha ja tästä sitten klikkaamalla me saadaan käännös warrior, eli Yoda tarkoittaa soturia. Ja kun toisen kerran klikataan, niin saadaan Arjuna is a warrior, eli saadaan koko lauseen käännös. Ja sitten meillä on seuraava lause, Arjuno Balavan. Ja tämä tarkoittaa Arjuna on voimakas. Ja tässä viimeisenä lausena meillä on Arjuno Balavan Yodaha, eli Arjuna on vahva soturi. Ja tämä nettisivusto lähestyy tätä kieltä hyvin, hyvin pienet palaset kerrallaan. Ja kun mä oon tähän meille avuksi sitten valmistunut dioja PowerPointissa,
niin tämä kielen omaksuminen tulee olemaan hyvin vaivatonta. Ja kurssi etenee sillä tavalla, että me näitä käännellään pikkuhiljaa lauseita ja sitä kautta omaksutaan sanskritin kieltä. Eli tämä luonnollinen metodi painottaa omaksumista eikä niinkään opettelua tai ulkoa oppimista, vaan me omaksutaan ja totutaan tähän kieleen. Ja tämä lähestyy pikkuhiljaa kieltä ja täällä tulee pikkuhiljaa enemmän sijamuotoja, jotain verbejä, kaikenlaisia erilaisia partikkeleita ja muita. Tosiaankin siis noi kurssin tarkemmat tiedot löydät tuolta mun Facebook-sivuilta via Philosophorum ja siitä klikkaamalla linkkiä voit käydä seuraamassa sivua. Mulla tulee paljon muitakin kursseja, mitkä välttämättä liittyy sanskrittiin, mutta liittyy intialaisen filosofiaan, kreikkalaisen filosofiaan, mihinkä tahansa viisasperinteeseen oikeastaan. Eli jos asia kiinnostaa, niin käy ihmeessä seuraamassa ja siitä videon tiedosta löytyy sitten lisätietoja tästä kurssista. Eli jos kiinnostuit, niin pistä viestiä tai ilmoittaudu. Saa kysellä ihan missä tahansa, jos tämä asia tuntuu sinulle. Mutta kiitoksia, jos katsoit tänne asti ja toivottavasti nähdään sanskritin parissa.